15. 10. 5. 8. Lyhyt oikee eri. 8. Pikku nyppy vasen eri. Nyppy vasen laita jatkuu oikein helppo sisältä yli. 4. Lyhyt vasen eri plus. 6. Vähän oikee. Lyhyt vasen eri sumppu. 8. Pikku nyppy lyhyt vasen eri plus. 5. Vähän oikee. 3. Varo oikee nopee sisältä yli. Vasen K. Pitkä aukee eriks. 6. Nyppy oikealla, tai lyhyt vasen helppo. 6. Nyppy jatkuu oikee eri plus sisältä yli. 8. Nyppy 5. Lyhyt vasen eri plus. 4. Nyppy vasen laita 6. Oikee helppo. 140 alas. Lyhyt oikee eri 4. Varo vasen nopee pitkä. 8. Lyhyt oikee K, 5, risteys oikee hidas, 4, nypyltä lyhyt vasen nopee, 4, lyhyt vasen eri, 100, lyhyt oikee täys, 6, oikee eri plus, 6, huomio vasen K, 4, oikee nopee, vasen eri. Nyppy oikeelle 100. Vähän oikein 4. Nyppy täys 100. Ennakkomerkki 100. Risteys vasen taka tilaa. Jatkuu oikein helppo. 8. Vasen nopee. Oikein eri. Nyppy vasenlaita oikee eri 5, alas, varo oikee hidas, 6. Nyppy jatkuu vähän vasen 2, oikee nopee, 5 alas. Nyppy nyppy oikee eri 6, 100 alas, oikee eri 3, vähän vasen, lyhyt oikee eri plus 5, oikee eri. Pikku nyppy 5, varo, nyppy vasen hidas, pitkä, kirraa paljon. 3. Lyhyt oikee helppo, 120. Vasen täys yli, 100. Nyppy vasen laita 100, oikee helppo. Varo lopussa, nyppy 4 vasen eri miinus sisältä. Nyppy vasenlaita vähän vasemmalle 4, varo, nyppy oikein nopee, 4, pikku nyppy oikein nopee, vasen eri plus, nyppy jatkuu vasen eri pitkä, nyppy vasenlaita vähän vasemmalle, sido vähän, lyhyt oikein eri plus, 100, pikku nyppy, 120, pikku nyppy 100, pikku nyppy jatkuu, nyppy lyhyt vasen eri. 6 suoraksi, varo sikaani. Oikee vasen K alhaalla. Nyt tulee ihan yhtään. Joo, vähän vasen 2, vasen hidas. Sisältä yli. Vasen K 2. Oikee nopee. 180. Vasen K 2. Oikee K, 120 ylös. Lyhyt vasen eri miinus. Oikee eri miinus 3. Huomio vasen tosi hidas päällä. Oikee nopee. Nyppy 100. Nyppy vasenlaita täys jatkuu, lyhyt oikee täys. 100. Nyppy vasenlaita 120. Nyppy vasen helppo, 140.
Asentaa miinus 180. Varo, vähän vasen jatkuu oikein eri miinus. Pikku nyppy 8. Pikku nyppy 100 ylös. Vähän oikein 8 ylös. Varo päällä, vasen hidas. Nyppy oikein K, 3. Vasen hidas. Nypyltä oikein eri. 8. Vähän vasen jatkuu, nyppy vasen K. Oikein K, 100 suoraksi. Pikkunyppy vähän oikein 2, oikein nopee. Pikkunyppy vasen K, lopussa yli. 5, vasen nopee, 2. Risteys oikein hidas, isommalle tilaa. Vasen eri. Nyppy oikein eri, miinus 5. Vasen K, pitkä sisältä yli. 6. Oikein eri sisältä 4. Nyppy 4. Lyhyt vasen eri. Nypyltä oikein eri, plus 6. Hae oikein eri, pitkä, pitkä. Jatkuu vasen eri plus sisältä. 8. Nyppy vasen helppo pitkä. 4. Nyppy 5, varo merkillä vasen K pitkä sisältä. 6. Lyhyt oikein eri. Joo, lyhyt oikein eri 6, oikein eri miinus. Roiku jatkuu oikein eri sisältä. 6. Pikku nyppy vähän oikee. Nyppy 6, vasen eri plus 4, vasen eri. Oikee eri, pitkä pitkä lopussa sisältä. 7. Pikku nyppy 6, vasen eri miinus. Jatkuu oikee eri miinus 8. Vasen K sillalle. Jatkuu vasen eri. 8. Pikku nyppy 100. Oikein eri plus sisältä. Nyppy täys. Jatkuu nyppy 150 ylös. Nyppy vasen täys 180. Pikku nyppy 240. Pikku nyppy jatkuu vähän vasen täys miinus 120. Pikkunypyltä vasen helppo 140. Varo, pikkunyppy vasen nopee sisältä pitkä. 120. Oikein eri plus, lopussa ylös. Nyppy 100. Oikein eri plus sisältä 180. Pikku nyppy, jatkuu nyppy 220. Levikkeellä vasen eri plus sisältä. 100. Oikein eri miinus. 120 ylös. Pikku nyppy oikein K sisältä. Nyppy 100. Nyppy vasemmalle täys 180. Vase eri pitkä kirraa päällä K. 5. Lyhyt oikein eri plus. 6. Oikein helppo roiku. Jatkuu oikein helppo. 120. Tähän vasen 250 alas. Oikein helppo. 100. Nyppy. Vasen täys miinus. Pitkä pitkä. 200. Nyppy 140. Nyppy vähän oikealle täys 300. Pikku nyppy 290. Merkillä vasen täys 180. Pikku nyppy 200. Merkki nyppy 100. Pikku nyppy ennakkomerkki 100. Risteys oikein nopee. Ei yhtään.
Ei niin mit. Vasen helppo, 150. Nyppy täys 120. Hae oikein helppo yli, pysy. Vasen helppo sisältä, 200. Pikkunyppy 4, oikein eri pysy. Vasen eri plus. Oikee eri plus 4, vasen eri miinus pysy. Oikee K pitkä kiree. 100. Nyppy 120. Varo, huomilla risteys oikee nopee. 100. Vasen eri. Oikee eri plus. 100. Nyppy 8 vasen nopee sisältä. 180 ylös. Nyppy oikein helppo tarkka sisältä. 7. Vähän vasen täys. Pikku nyppy 100. Vähän oikee, vähän vasen täys 120. Nyppy vasenlaita täys 160. Nyppy oikealta 7, lyhyt vasen helppo. 140. Huomio oikee eri plus sisältä. Pikku nyppy 120. Pikku nyppy 100. Nyppy vasen laita täys, vähän oikee 120. Varo, merkillä vasen eri miinus. Nyppy jatkuu, nyppy 120. Nyppy vasenlaita 6, oikee eri pitkä, lopussa sisältä 4, vasen K, 140, vasen täys, nyppy keskeltä 6, vasen helppo, 100, oikee eri plus, pysy, kirraa nypyltä, lyhyt vasen eri. Lyhyt oikein helppo. Pikku nyppy 8. Varo nypyltä vasen hidas pitkä. Tässä hidas. Jatkuu. Oikee K. Oikee eri miinus sisältä yli. Nyppy lyhyt oikein helppo. 120. Nyppy 5. Oikee eri miinus sisältä. 3. Vasen helppo. 7. Vasen helppo yli, 8. Pikku nyppy, jatkuu vasen eri pysy. Oikee eri miinus sisältä. 4. Pikku nyppy vasen laita oikee K. Nyppy 4, oikee eri plus pysy. Vasen eri plus sisältä yli, aukee pitkänä. 8. Nyppy lyhyt oikee helppo. Nyppy 8, huomio vasen K, loiva alku. Kirraa 6:lla. 130. Vasen eri miinus. Oikee K, pitkän pitkän. 7. Pikku nyppy jatkuu vähän oikee. Nyppy täys 6. Nyppy vasenlaita 4, lyhyt oikee eri plus. Lyhyt vasen helppo. 100 alas, vasen helppo, 100, lyhyt vasen eri plus 6, huomio vasen eri miinus pysyy, oikee eri miinus, nyppy vasen eri, oikee K pitkä, 7, vasen nopee pitkä pitkä sisältä, 8, oikee K. 3 oikee eri sisältä. Vasen eri plus kirraa eriksi pysyy lopussa. 2. Oikee K. Vasen nopee. Oikee K. Iso suppu. Pitkä nyppy täys 100. Nyppy oikee eri miinus pitkä sisältä yli.
8. Silta 140. Lyhyt vasen helppo 120. Vaseri miinus sisältä yli, jatkuu pitkän pitkänä. Aukee vähän. 210. Oikee helppo tarkka, pitkä. Lyhyt taas 120. Oikee helppo tarkka, pitkä. 100. Vaseen täys miinus. Vaseen täys miinus. Vähän oikee. Vähän vaseen 8. Huomio nyt oikealle 5. Vaseeri plus pitkä aukee. 180. Nyt vasen laita jatkuu oikealle täys. 220. Oikee eri. 160. Päällä vasen eri plus sisältä. 130. Oikee helppo tarkka. Pysy lopussa yli. Vasen täys miinus. Oikee täys jatkuu pitkänä. 200 ylös. Maali. 140 lyhyt jarru vasen eri. Kiitos. Kiitoksia Mikko. Tämä oli kyllä hieno, että minä pääsin tämmöisen auton kyytiin juhlarallissa. Kiitos Mikko sulle. Kiitos vaan itselle. No, tosi monta hyvää rallia ja hienoja kokemuksia.